No niin, hyvää iltaa. Se on Klapa täällä jälleen ja miksi mulla on siivouskeikka täällä? Tuli muuten mieleen. Mä kyllä viimeksi taisin johonkin muuhun keikka kuin siivouskeikka. Eikö hetkinen? Eikö ei, me jäätiin, kun jätettiin tikkaa, niin jäätiin sen... En muista mikä nyt siihen tehtävä jäi, mutta... Siinä kyllä semmoista siivous ollut, mutta siivottaa nyt sitten. Eka siivousnakki napsasti. Ei otakko moppia kätteen ja sivottaan paskat lattialta pois. Away you. Seek his man. I am dead. Cool. Joo, se terve. Se on katsoja haamutsa seinällä näköjään. Täällä on joku tämmönen illuminaati. Silmäkurkista tätä kolmiosta. Noniin. Mitä? Täällä on niinku paskaa mukaan. No ahaa, joku pikku tahraja. Onpa tarkkaa toimintaa. Sitten on kanttiina, eli ruokala. Täällä on porukka syömässä. Miksi mä tulen siivomaan, kun porukka syö täällä? Täällä on niinku roskapuskin lattialla. Tuo on kyllä outoa. Tää on valkosipulikin lattialla. Mikä? Mikä ihmettä? Tää nuo palkit on. Mitä ihmettä? Hei, jenkkis. Ota jenkki. Ota omena. Ei vittu, se suuttu. Hei, hei. Hei, jenkkis, jenkkis, jenkki, ota jenkki. Elä tule tänne! Niin perkeleen, nyt kollegat, hei, rauhoittukaa, ovi kiinni! Niin vittu, meidän perässä on nyt vartijaa! Tämä nyt ettein. Jäi siivomatta puolet. Ne olis oikeesti suuttu meille, voi vittu! Okei, ollaan kusessa. Tuo oikeesti, no tosi kestäviä nuo vartijat, taas jäädä tuohon onneksi. Niin vartija on tosi vaikea niinku silleen lyvät tajuttomaksi. Meillä on tosi vähän niinku hiiliä periaatteessa, kun hardcore. Eli kun tiedätte, tilanne on tosi vaarallinen, jos vartija hyökkää meidän kimppuun. Tai äkkiä sieniä lähetään karkuun täältä. Eli mitä tästä opii? Me lähetään työkaveria roskilla. Hei, tuossa näköjään tuossa... Tuokin pitäisi pyyhkiä tuosta poistua. Mä oon kyllä harvinaisen sotkuneen tämä vankila oli, mutta nyt on suutin ranki vielä. Nyt pitää varoittaa tulee vastaan se. Tää toivon mukaan sitä jäänyt tänne kyttäämään se kaveri sitten. Tais onneksi palata työpisteelle. Oliko se, ei se tuo, okei. Okay. Eikö mitään väärä suunta. Aika härski kyllä aloitus. Vittu se huutaa täällä! Nyt onks me nyt me saattaa hävittämään save nyt tähän. Se hakkaa sen läpi meitä. Saanko mä jostaa pistooli? En saa, voi vitsi, jos se tulee tänne, kun mä siivoo. Okei, nyt se on se oikeesti seinän takana. Se kuulette äänestä. Come on, come on, there, come on, there. Ei vittu, nyt ollaan kusessa, nyt ollaan kusessa. Älä vittu lyö mua, älä lyö mua. Voi mitä mä teen nyt oikeesti? On nyt onko stamina on todeksi saatu? Ollaan opeteltu punttaamaan. Mä voisin nyt oikeesti tapella sen kanssa, mutta... Se on niin iso riski, jos mä menetän kaikki HP:t. Tuolla on ihan niinku raivo päätä, nyt se tulee. Tähän mä nyt teen sille. Että ei oo niinku mitään tommosta sumutettua semmoista. Come on there, come on there. Tule tänne, tule tänne. Juostan tämä ympäri aivan äkkiä putsaamassa se. Tää pitää staminaa oksi säästää. Tää on pakko saada täytteen. Ei oikeesti yhtään varaa niinku kuusta. Mä veikkä sen häviä se aggressio, kun tämä tehtävä päättyy. Se on minun veikkaus. Äkkiä moppaa nyt saatana.
Meillä on näin paljon roskia, tahroja. No niin, selvittiin. Sitten pamppu kättee. Jännäkö, että joutuu pelkäämään niin henkensä puolesta tälle. Edelleen sillä paassaa. Oi vittu, mä pääsin suutin krankin, niin voisin mennä, että mä uskallan mennä, jos mä veikkaan, että mä voin kääntyä sen pistoon kanssa, mä kuolen, kun se hakkaa mua selkkää. Mä käytän taukohuoneeseen. Varmaan paras nyt mennä penkille istumaan, vaan onko siis kipata ko homma pois. Ettei vaan pääse yllättämään meitä. Nyt on se iltalasku. Nyt voidaan tavallaan triggerata sitä tai niinku houkuteltu meidän osastolle se äijä, jos se tulee perässä. Täällä edelleen huuttaa. Missä se on jumissa nyt? No antaa nyt olla. Hohoho, pikkusen sydän hakkaa. No mun sykeä, kun mä oon rannekkeellista, mulla on 50 sykeä tällä hetkellä. Ei mulla sydän hakkaa näköjään yhtään. Kuhan kuselin teitä. Noin. Elikkä, syttää se pitää varoittaa oikeasti käyttää taas niinku turpakädettä. Täällä moni hyökkää vaan minun kimppuun tai toisten kimppuun. Tämä on helppo keikka nyt tämä. Aha, ensimmäinen saippua puuttuu. Askoppu. Mistä kaikki on niinku tulossa perseessä? Täkkiä kaikki laskettaa. Hei! Miksi Daxter on täällä nurkassa? Joo, ei oo vielä keksiä, tulipaloa. Miksi se nyt tässä on? Mä oon kyllä onneksi ottanut sen tosta niinku... laskenut sen jo. Ensimmäinen uhri saattiin. Sammuu mun perässä joku äijä kohta varmaan. Ei ollukkaan. Eli missä varjurkeepi nyt täällä on? Tältä puuttuu nyt lasku. Muin. Sitten täällä Tuomas P. hyökkää, pitää suojata. Vittu, olet minua lyö saakeli. Mä oon staminaa, mutta onko se huilta, kun mä voin lyövä muuten? Voi kerranpa mä ottaa noin. Riittääkö kerran iskee? Eli pitää ropaa löytää täältä. Siinähän sä oot. Miks sä et oo sellissä? Tai tuossa... Haloo. No, pornolla hiljaa houkuteltiin tuonne. Hyvä, hyvä. Sitten SK. Missä se on? Onko se täällä? Oh. Siinä näki nyt tuolle. Tuonne vaan. Noin, ja sitten otetaan tuo counteri. Noin, ja saippua vielä. Mitä sä täällä teet? Väärällä sellillä perhaana nytten. Piste, piste, piste. No niin, hyvä. Se oli siinä se keikka. Mutta miksi tämä nyt on? Onko Daxter on täällä? Mä en ymmärrä tätä. Pukasko se onko tämä jätkä? Otetaan nyt tätä kamat pois. Näillä ei ollutkaan mitään. Joo. Se oli siinä. Nyt se tippui tuonne sitten tai teleportasi tuonne. Joo, eli päivä ohi. Täällä edelleen musta kuuluu se huutoääni. Nyt onneksi päästään kotiin ja pakenemaan tätä hullua. Täällä kyllä nyt kuulu kyllä mitään. Taettiin selvitä säikähykselle. Mutta oikeesti mulla ei oo pokkaa haastaa tuommoista varttia, kun se on aika kestävä ja saakkaa pampula kovasti. Mä nyrkiikin etteikä selvisi sitä maakkeen nyrkki minuun, joku 700. Pampu mä voin olla 2 iskua, mä oon kuollut. 2-3 iskua. Saatiin 30 palkkaa, se on hyvää. Nyt se ainakin on hävinnyt, kun savettaa tälleen. Taas mennä osastolle. Aatteena on se checkin, joo. Katsotaanko keksejä täällä? Ei. Mä veikkaan, että... kun mulla on nuo keksittiin tuo keikka, Kuuki ja Monsterin keikka on loppunut jo. Eihän se loputtomiin kestä tuo. Se suuttuu meille kohta, kun meillä ei ole tarpeeksi keksiä. Eli Daxteri menettää hermonsa kohta, joo. Täällä on tuote kuardi. Eikö täältä muuten... Hei, mutta nyt mä tajusin, mikä menee kesken viimeksi. Meidän piti viedä sen
soli-osastolle, mikä solidarity-osastolle piti viedä se äijä, oliko se Warrior Gameri? Mutta nyt täällä on pilkutteli tapettu, voi hitto, ensimmäinen uhri. Ensimmäinen katsoja poistuu keskuudestamme. Nyt ei kyllä pilkutteli ollut kommentissa edes paikalla, että mä en tiedä, onko se nähnyt videoita. Mutta nyt selvästi hänet on murhattu tänne. Joo. Nyt tässä on joku ollut itsemurha tai murha. Kalte morkue staffi. Okei. Okay. Otetaanpa nyt tänne jätkät paikalle. Niitä on laitettu tuommoiset teipit, joo. Harmi homma. Nyt tutkitaan se selli. Löytyykö... Tätä varmaan löytyy se murase jostain. Ehkä löytyy. Kato, keksiä, kiitoksia. Tuo 4 keksiä. Mitä? 2 on respekti, se noin vähän. Tänne maksaa hevitti kekseistä. Aa, se kun niinku todisti se kuvitteli vaan. Lahjottiin se. Sitten onko pöntöstä mitään löytymässä? No eihän tätä löydy yhtään mitään. Entä sitä tätä kanne alta? Tai mikä on kattoo? Se on tyhjä. Tarvittaa nyt se oikeasti, millä jäi kesken vissiin se... Milloin se oli se kohta, kun... Oliko se viime jakson lopussa, kun se... Tuli se keikka silloin. Tässä on tämä puukko, joo. Ei sama tarina kuin silloin ekassa vessakin. Eli vissiin on tämä sama tarina tässä on. Ei ollut suicide jo, eli se on murhattu. Se tietti jo kyllä melkein valmiiksi. No nyt on free time. Nyt tästä se jatkuu, sä oot mitä selvittää, kun se on... Tavallaan selistä löytää se toinen pala sitten. Ja nythän meillä on vasta... Hetkinen. Nyt niin kuin meillä on vasta tämä terää. Meidän pitää löytää se toinen pää. Joku on toinen terä osalta, se vars pitää löytää. Toi, joku näissä selissä on, se on se murhaaja. Tai tuli niinku olleta timanttikorille pitää jutella. Ja sit tolle Mario Nelsonille. Mutta tänne ei jutella kenelle, kun tänne ruveta lopettamaan just tämä. Käy vaan viskaamassa. Tai käy vaan ampumassa yks tuossa ammunta homma ja sitten ruvetaan lopettamaan penkin kautta. Eikä me tarvi penkille edes mennä, kun tämä savettaa sen peli, kun me mennään tähän. Mutta oikein harmittaa se, että meni se tavallaan se, oliko se nyt Warrior Gamerin se juttu. Mä en tiedä miksi se niinku nollaantui se homma. Mä en sitä tiedä. Noin. Se oli siinä. Saatiin jotain rahaa, saatiin jotain prosentteja. Nyt on sitten ensimmäinen monitorin shiftikin tuossa. Se varmaan tulee se Warrior Gamerin kuskaus ehkä myöhemmin, ellei se peli sitten pukannu. Tällekin on tätä voi tutkia, mitä ihmettä. Näitä kyllä ei varmaan mitään voi löytää. Harmittaa se, mutta ei voi mitään. En ole varmaan oliko se viimeksi lopussa se. Oliko se tänne, että mä olin unohtanut koko homma. Se jossain kohti se jää, että me pitäisi mennä niinku viemään jotain vankkia eri osastolla, mutta ei voi mitään. Kiitoksia katsojille. Oli hauskaa pakoida työkavereita. Se oli pahin uhka tänään. Ensi kerralla sitten jatketaan. Se on hei hei.